Tällä kertaa täällä neuvostossa meillä keskustelun aiheena oli maaperään liittyvät asiat, torjunta-aineet ja elintarvikkeemarkkinat ja kauppa ja vienti. Torjunta-aineiden osalta on selvä asia, että kun Suomessa torjunta-aineiden käyttö on hyvin maltillista, se on myöskin osaavien viljelijöiden käsissä. Painotimme sitä, että jatkossakin se pitää näin olla, se pitää olla kohdennettua, se pitää olla integroitua. Ja siinä on sama asia kysymyksessä kuin myöskin vaikkapa antibioottien osalta, eli sitä käytetään vain tarpeeseen, ei varmuuden vuoksi, eikä kaikissa tilanteissa. Se pitää meidän ruoantuotantomme puhtaana. Maaperäasiat, yhtä tärkeä asia, eli että maaperä pidetään kunnossa, kasvu kuntoisena, se vaikuttaa ilmastoon, se vaikuttaa ruoanlaatuun ja niin edelleen, vesitalouteen ja kaikella tavalla keskeisessä roolissa. Ja siitä emme kuitenkaan halua, että siitä tulee uutta byrokratiaa, uutta hallinnollista taakkaa meille, vaan että se pitää olla kaikessa läpäisyperiaatteella mukana. Markkinoista edelleenkin on ongelmana se, että tuottajien saama osuus arvonlisästä on liian alhaisella tasolla, ja siksi on tärkeää, että me myöskin vientimarkkinoita avaamme uusiin paikkoihin ja uusille alueille, ja se on tärkeää saada eteenpäin, ja sitä tuemme voimakkaasti komission työtä siinä, samoin kuin omia ponnistuksiamme tuonne vientimarkkinoille, ja totta kai unohtamatta omia sisämarkkinoitamme ja kotimarkkinoitamme, joissa se viljelijälle tuleva osio täytyy olla nykyistä suurempi, jotta kannattava toiminta on mahdollista.